Moikka! Tässä on meidän hiehot. Ei ole enää lypsylehmiä. Aamulla annettiin niille rehua ja kilttejä kuin mitkä. Täällä on pari vasikkaa, tuolla näkyy yksi. Ja siis nämä tykkää rapsutuksista ja minä olen täällä kokopäiväisesti navetalla töissä ja tällä. Tämä on ensimmäinen tämmönen lehmien esittelyvideo ja en ole koskaan höpötellyt tänne mitään ja tänne YouTubeen. Tuolla ulkona on 2 pientä vasikkaa ja toi pikkunen on toi mikä on tossa, niin se on poikavasikka. Se menee jossain vaiheessa toiseen kotiin. Toi sarvipää on ruusu ja ne on tosi kilttejä ja nää just syö rehua ja välillä nää karkailee nää pikkuvasikat ja niiden kanssa pitää oikeasti ulkona juosta ja tälleen. Mutta tuolla takana on 2 vasikkaa ja tuolla 1 makaa. Ja kyllä tästä tulee vielä katoksen ja lampaiden esittelyvideo jossain vaiheessa. Mutta nyt tuli pihaton lehmien esittelyvideo. Jossain vaiheessa lupaan, että tulee muistakin eläimistä esittelyvideot, jos te haluatte YouTubeen.